Oletko aina halunnut tietää, miltä tuntuu ennustaa säätä televisiossa? Kyllä. Miten se käsi piti laittaa? No vähän liian vakavia kyllä. Suomi TV:n uusi ohjelma, Tavallisen tallaajan sää, hakee nyt teitä katsojia lukemaan säätiedotuksia. Länsirannikolla pilvipeite pääsee rakoilemaan. Länsirannikolla pilvipeite pääsee rakoilemaan. Keravalla Jäspilän kadulla alkuillasta hyytävän kylmää. Ilmoittaudu mukaan osoitteessa suomitv.fi kautta Tavallisen tallaajan saa. Gotska sande pohjainen -8. En pysty sanoa. Jossakin oli -8. Dalla.